ja Haukilahti tänne keskustelemaan ja pohditaan, että miten päästä kohti saavutettavampaa opiskelua korkeakoulussa. Ja Pia tosiaankin toimii asiantuntijana täällä ADHD-liitossa, ja Pian tehtäviin kuuluu muun muassa ADHD:ta koskevan tiedon ja materiaalin tuottaminen ja osallistuminen sitten tällaisiin erilaisiin verkostoihin ja yhteistyöprojekteihin ja hankkeisiin, niin täällä sinä nyt olet, ja kiitos, että olet tullut jakamaan omaa asiantuntevuuttasi meidän kanssa. Ja ole hyvä. Laittaa vähän näin, niin mä näen mitä. Joo, kääntää. Kyllä mä näen varmaan ihan hyvin. Tarkistanpa tässä, että kuuluuko kaikille mun puhe. Ja mulla on täällä sitten muistiinpanot omalla puhelimella. Ja ehkä pyydän teiltä sitten vähän apua tähän ajan hahmottamisen asiaan myöskin, että jos aika on ylittymässä, niin näyttäkää mulle jotakin merkkiä. Yes. Ja oikeastaan kiitos edelliselle puheenvuorolle, kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen. Mä olen tosi iloinen, että yliopistot aktivoituu saavutettavuuteen liittyvien asioiden miettimisessä ja siinä yhteisessä keskustelun virittämisessä kaikkien asianosaisten sekä opiskelijoiden että sitten henkilökunnan kanssa. Ja nyt mun täytyy sanoa, että nyt päästään heti kertaamaan. Ja toivottavasti siitä ei ole kellekään haittaa, koska tulee paljon samoja asioita. Ja tässä on vielä mun puheenvuoron sisältö. Aion ensin vähän kertoa sitä, että kuka olen ja mistä tulen. Ja sitten vähän puhutaan siitä, että mitäs kaikkea se ADHD voikaan tarkoittaa. Sitten puhutaan joitakin nostoja opintojen saavutettavuudesta. Ja sitten on vielä mahdollisuus siihen yhteiseen kysymyksiin ja keskusteluun. Ja tässä lyhyesti meidän ADHD-liitosta. Mun nimi on siis Pia Haukilahti. Toimin asiantuntijana ADHD-liitossa. Mun tämänhetkinen pääasiallinen tehtävä on ADHD-tietoisuuden lisäämiseen liittyvät erilaiset toiminnat. Teen myös työtä tuolla meidän neuvontapalveluissa ja sit osallistun vaikuttamiseen ja yhdistysten tukemiseen. Mä oon koulutukseltani toimintaterapeutti ja olen tehnyt paljon töitä ennen sitten järjestöpuolelle siirtymisessä erilaisissa lasten, nuorten, perheiden kuntoutuspalveluissa ja sitten olenpa ollut myös siellä diagnostiikkaa tekemässä jossakin vaiheessa. Ja ADHD-liitto on tosiaan valtakunnallinen, me ollaan sekä asiantuntijajärjestö, mutta myös kansalaisjärjestö. Ja meidän toimintojen kohderyhmänä on kaikki sekä ADHD-oireiset ja heidän läheisensä, mutta myös ne ihmiset, jotka kokee tarvitsevansa tietoa ADHDsta. Meidän toimintoihin ja palveluihin ei ole mitään diagnoosirajoitteita tai jotenkin sen tyyppisiä, eli meihin voi olla yhteydessä kaikki, ketkä kokee kaipaavansa tietoa tai meidän palvelujen tukea. Tässä dialla on meidän keskeiset viestintäkanavat, meidän verkkosivut. Ollaan aika aktiivisia tuolla Instassa ja Facebookissa. Meillä on YouTube-kanavalla esimerkiksi mun ADHD-videosarja, jossa on sekä tietoa että kokemuspuheenvuoroja. Ja sitten viimeisenä tuolla näkyy tuo ADHoods, joka on nuorille aikuisille suunnattu Discord-kanava, vertaisuuden tiedon ja semmoisen yhteisen tekemisen paikka. Me tehdään kurssitoimintaa nuorille ja nuorille aikuisille, koulutetaan kokemustoimijoita, välitetään heitä erilaisiin tilaisuuksiin ja tilanteisiin. Me mahdollistetaan vertaistukea sekä kouluttamalla vertaistukijoita, vertaisryhmien ohjaajia, mutta myös sitten itsellämme on vertaistukea mahdollistavia palveluja, kuten vertaisvanhempitoiminta ja nyt aika uusi tämmöinen YTY-luotsitoiminta, eli siellä, missä vaikkapa meidän yhdistystä ei ole, niin sitten ihmiset voivat verkkovälitteisesti osallistua tämmöisiin aikuisille suunnattuihin vertaisryhmiin. Toimitaan myös Toivo-vertaistukisovelluksessa. ADHD-liitto koostuu meidän jäsenyhdistyksistä, joita on ympäri Suomea. Täällä toimii tällä seudulla tosi aktiivinen Pohjanmaan ADHD-yhdistys. Ja toivon, että tutustutte myös yhdistyksen toimintaan. Yhdistykset on meidän jatkettu käsi. Me ollaan valtakunnallinen toimija ja pyritään tukemaan sit meidän vaikkapa yhdistyksiä erilaisin tavoin. Ja se konkreettinen toiminta alueella on sitten yhdistystä ja siellä toimivien vapaaehtoisten arvokasta panosta. Me tehdään
Sen lisäksi, että me pyritään omilla toiminnoilla vaikuttamaan ADHD-oireisten ja läheisten hyvinvointiin, niin me tehdään vaikuttamistyötä. Eli pyritään vaikuttamaan siihen, että erilaiset lainsäädännöt ja muut ohjeistukset ymmärtäisi ja näkisi ne tarpeet, mitä ADHD-oireisilla on. Ehkä vinkkaan tässä nostoina, jos teitä kiinnostaa ADHD-liiton toiminta, niin ajattelen, että tuolta meidän verkkosivuilta löytyy verkkolehti Verraton, joka on kaikkien maksutta luettamissa. Siellä on paljon kokemustarinoita ADHD-oireisten nuorten aikuisten myös opiskeluun liittyvistä teemoista. Ja sitten tuo ADHD-verkkoyhteisö on sellainen, josta ajattelen, että monet voisivat hyötyä. Kolmas nosto on vielä meidän verkkokurssit, eli perusteita ADHD:sta verkkokurssi ehkä enemmän työntekijän näkökulmasta, mutta myös sitten itse oireisille ja pariskunnille meillä on verkkokurssit Polulla ja Lovella, joka sitten tuo enemmän sitä parisuhteet, millä tavalla ADHD voi näkyä parisuhteessa. No sitten ihan tärkein kysymys. Mitä ADHD tarkoittaa juuri sinulle? Tässä on pari lainausta ADHD-oireisten aikuisten kirjoittamista, että miten he itse kokevat ADHD:n. Ja mä luen nämä nyt teille ääneen. Minulle helpoin tapa selittää ADHD on se, että mulla on vähän niin kuin 4 rukka päässä koko ajan. Sellainen, missä seisoo satoja autoja. Kuulen kaikkien niiden radiokanavat ja näen kaikkien niiden autojen sisälle. ADHD on sitä, että minun aivoni toimivat eri tavalla ja mielenmaisemaani on erilainen kuin useimmilla. Olen spontaani, helposti innostuva ja luova. Ikävä kyllä asioiden valmiiksi saaminen on vaikeaa, koska sama spontaani innostuneisuus ja luovuus suuntautuu myös uusiin asioihin ennen kuin entisestäkään tulee valmista. Tuo kaikki vaikeuttaa elämänhallintaa ja ulkopuoliselta se meikäläisen elämä voi vaikuttaa haaveilulta, haahuilulta, kikkailulta ja sähläämiseltä. Ja mä ajattelen, että tämä on niin kuin oleellinen asia ymmärtää, että ADHD tarkoittaa jokaiselle henkilölle eri niin kuin omanlaisia asioita. Mä puhun nyt ADHD:sta ADHD, mutta minusta tämä kuvaa myös muita neurokirjoon liittyviä asioita ja piirteistöjä. Ja tärkeintä on jotenkin se, että jokainen voi itse sanoittaa sen oman kokemuksensa omalla tavallaan. Kaikki on oikeita sanotuksia ja mä ajattelen, että tärkein on se meidän kysymys, että mitä ADHD sulle tarkoittaa? Kerro vähän lisää, että miten sä sen koet, mihin se sulla tuottaa pulmia, koska oirekuvat on yksilöllisiä. No sitten lyhyesti puhun tässä, vaikka tänään meidän fokus on siellä neuroystävällisyydessä ja tuolla, mennäänpä vielä seuraaviin muistiinpanoihin, tästä niin kuin neuromoninaisuuden näkökulmasta, niin puhun lyhyesti ADHD:sta nyt sieltä lääketieteen näkökulmasta ja fokuksesta. Mä ajattelen, että tämä tieto voi olla meille hyödyllistä, että me ymmärretään nyt niin kuin diagnostiikan ja tämän tarkemman niin kuin, sanotuksen näkökulmasta, mitä kaikkea ADHD:hen voi liittyä. Mä ajattelen, että nämä ei ole toisiaan poissulkevia näkökulmia ja myöskin niin, että lääketiede ei tai tämä terveydenhuollon näkökulma arvota millään tavalla niin kuin tätä neuromoninaista näkökulmaa. Tai mä en näe tässä sellaista ristiriitaa. Sitten mä ajattelen, että myös tämän lääketieteen näkökulman ymmärtäminen voi auttaa meitä siinä, kun me tehdään monialaista yhteistyötä, vaikkapa sitten opiskeluterveydenhuollon kanssa. Eli ADHD on kehityksellinen neuropsykiatrinen häiriö, jonka ydinoireita on aktiivisuuden ja säätelyn vaikeus, tarkkaavuuden haasteet ja impulsiivisuus. Ja ne tietenkin tulee eri henkilöillä esiin eri tavalla, ja mä ajattelen, että oireet vähän vaihtelee eri ikäisellä, mikä siellä on se eniten ehkä arkea haittaava asia. Kaikilla ADHD-oireisilla ei ole kaikkia näitä oireita. Kaikkien ADHD, tai sanonpa, että useimpien ei näy ulospäin, vaan se on jotenkin se oma kokemus arjesta ja siitä, että millä tavalla niin kuin toimitaan eri tilanteissa. ADHD:n liittyvät oireet on aina ollut jollakin tavalla lapsuudesta saakka olemassa, ei välttämättä hirveän vahvasti näkyvissä. Silloin, jos on ollut saatavilla tukea ja se ympäristö on jotenkin niin kuin auttanut asioiden niin kuin hallussa pitämisessä.
On hirveän tyypillistä, että ADHD diagnosoidaan myöhemmällä iällä, ihan niin kuin Tiiki kertoi, että vähitellen tullaan tietoiseksi niistä asioista, ja ehkä myöskin se, että uudet tilanteet ja ympäristöt voi tuoda tavallaan ne niin kuin, oman toiminnan haasteet eri tavalla näkyviin, kun se sopeutumisen keinot enää riitäkään uusissa tilanteissa toimimiseen. ADHD:n kohdalla puhutaan aika tavallisesta asiasta. Aikuisten kohdalla 2,5–3,5% vaikutukset on aika yksilöllisiä, ja usein se ulospäin näkyvä levottomuus vähenee iän myötä, ja se voi tuntua, että se on enemmän semmoista niin kuin mielen sisäistä kaaosta, että mielessä on monia asioita yhtä aikaa, ja tarkkaavaisuus, toiminnanohjausasiat tulee enemmän näkyviin sitten nuorilla ja nuorilla aikuisilla. Sitten on hyvä muistaa, että nämä neurokehitykselliset häiriöt tai neuromoninaisuuden piirteet, joita voidaan niin kuin diagnooseiksi sitten silloin, jos toimintakyvyn haitat on suuria, niin kuin sanoittaa, niin nämä on hyvin paljon päällekkäisiä. Tavallaan tämä diagnostinen järjestelmä ja diagnostinen systeemi on vähän jopa semmoinen niin kuin kankea, koska usein on niin, että vaikka ADHD-oireisella henkilöllä tai piirteisellä henkilöllä on joitakin autismipiirteitä, tai vaikka TIC-oireita omaavalla ihmisellä on tiettyjä tarkkaavuuden piirteitä. Ja sitten aika usein, erityisesti aikuisilla, liittyy myös näitä mielen hyvinvoinnin pulmia, ja niillä voi olla osin vähän sama vaikka geneettinen tausta, mutta se pulma voi olla myös sitä, että on joutunut pinnistelemään niin paljon, että ne arjen tavallaan kokemukset tuottaa sit vaikkapa sitä ahdistuneisuutta tai vaikka masennusoireita. Ja tietenkin sit mä ajattelen, että ADHD-oireiset ja neurokirjolla olevat ihmiset eivät ole niin kuin pulmien ja niin kuin haasteiden summa, vaan he ovat ennen kaikkea henkilöitä ja ihmisiä, joissa on paljon muita piirteitä. Vahvuudet määrittää myös pitkälti ja erityisesti ne ympäristön antamat mahdollisuudet, että kuinka suuri merkitys niillä ADHD-piirteillä tai oireilla henkilöille on. Tuossa ylhäällä mainittiin, mitkä on näitä niin kuin diagnoosiin liittyviä haasteita tai noihin diagnostisiin kriteisiin liittyviä ydinoireet, mutta toiminnanoireihaasteet, aistitoiminnan erityisyydet on ihan merkittäviä sit niin kuin arjen toimintakyvyä vaikka opintojen sujumisen kannalta. No sitten entä yliopistot? Mitä saavutettavuudesta ja opintojen tuesta jo tiedetään? Tässä on Mäkisen Satun Oravat opinteillä gradusta, kasvatustieteen gradu vuodelta 2019, pari nostoa, ja mä luen nämä nyt myös ääneen. Olisin toivonut tukea joltain, joka oikeasti osaisi ottaa koppia meidän opiskelun sujumisesta ja kysyisi, miten menee, kun opintopisteitä on tullut 10 vuodessa. Jonkun, joka opettaisi, miten opiskellaan ja auttaisi aikatauluttamisesta sekä suunnittelussa. Yksikään itse tekemäni aikataulu tai suunnitelma ei ole koskaan pitänyt. Koen yliopiston avoimemmaksi erilaisuudelle ja toisin tekemiselle kuin minkään muun koulun. Kokemusta on lukiosta, ammattiopistosta ja ammattikorkeakoulusta. Yliopistossa olen löytänyt itseni ja saanut olla itseni. Opinnoissa on viimeinkin ollut tarpeeksi haastetta ja laajojen kokonaisuuksien hahmottamisen taito on päässyt oikeuksiinsa. Ja mä ajattelen, että me ollaan ADHD-liitossa oikeastaan aika samoilla linjoilla tämän Sadun gradun kanssa, että meille näyttäytyy ilolla se, että yliopistot pohtii sitä, että millä tavalla mahdollisimman tai niin kuin erilaiset oppijat ja neurokirjo-oppilaat tulisi parhaiten huomioiduksi opinnoissa, mutta sitten käytännössä vielä vaikka meidän neuvontaan tulleessa yhteydenotossa näkyy se, että ne käytännöt on pirstaleisia ja aika silleen niin kuin tilanne- ja henkilösidonnaiset, kuinka hyvin se tuki sitten saavuttaa opiskelijat. No sitten mennään sinne kertausosuuteen. Eli ajattelen, että yliopisto-opinnoissa opiskelijoilta edellytetään paljon sitä itseohjautuvuutta, omaa aktiivisuutta ja kykyä itsenäiseen työskentelyyn. Ja nämä kaikki on sellaisia asioita, jotka voi haastaa ADHD-oireisia ja neurokirjoilla olevia opiskelijoita laajemminkin. Toiminnanohjauksen pulmat, niin kuin puhuttiin, niin kuultiin jo aikaisemmin, tuo niin kuin hämmennystä ja lisää tavallaan niin kuin pitää laittaa entistä enemmän paukkuja siihen, että mitä mä teen,
missä järjestyksessä mä teen, miten mä koordinoin sekä niitä opintoja kokonaisuutena, mutta miten mä koordinoin vaikka mun päivää tai viikkoa tai seuraavaa kuukautta niin, että ne asiat, jotka on mun pöydällä, tulee aloitetuksi, pystyn tekemään niitä rinnakkain ja monitoroimaan vähän, mihin suuntaan ollaan menossa. Ja sitten saatan ne myös niin kuin loppuun. Toiminnanohjauksen pulmat näkyy paljon. Tosiaankin täällä oli puhetta vaikka niissä graduprosesseissa, joissa vaaditaan niin kuin sinnikkyyttä ja pitkäjänteisyyttä ja vaaditaan myös paljon sitä päätöksentekoa, että mitä mä otan tähän mukaan tai minkä rajauksen mä teen ja myös kykyä sitten semmoiseen pitkäjänteiseen toimintaan. Tarkkaavuuden kohdentamisen ja ylläpitämisen vaikeudet tietenkin vaikuttaa hyvin monenlaisiin opiskelutilanteisiin. Silloin, jos vireystila on matala, on vähän mahdollisuutta nostaa sitä omaa vireystilaa, niin pitkäkestoiset luennot tai pitkien tekstien lukeminen esimerkiksi voi olla ihan mahdotonta. On se kokemus, että mä istun täällä, mutta tämä kaikki valuu ihan ohi, että miksi mä täällä oon tai tästä ei jää mulle jotenkin kovin paljon mieleen. Tarkkaavuusasioihin vaikuttaa tietenkin myös se ympäristö. Joillekin on pulmallista, jos se ympäristö on hyvin ärsykerikas. Eli silloin, jos tilassa tapahtuu paljon, on vaikea palata takaisin siihen, tavallaan saada palautettua huomio siihen oleelliseen, fokus siihen, mistä oltiin yhdessä puhumassa. Se on joidenkin kohdalla iso niin kuin haaste. Sitten ADHD liittyy toki myös niitä muistin haasteita, mieleen palauttamisen haasteita ja vaikeuksia jotenkin poimia vaikkapa puheesta se oleellinen ja niin kuin painaa se mieleensä. Muistiin liittyvät pulmat tulee vahvasti esiin myös niissä tilanteissa, kun on jotakin vaikka ohjeistuksia, jotka on vain suullisesti niin kuin puhuttu tai välitetty. Eli silloin tarvitaan se tuki, että on joku asia, mihin palata ja mistä tarkistaa erilaisia asioita. Sitten puhuttiin äsken jo niistä vaikkapa aistimusten erilaisesta kokemisesta, siitä, että ympäristön näköärsykkeet, häikäisyt, meluisat tilat tuottaa pulmaa siihen keskittymiseen ja olemiseen, kuormittaa vahvasti. Yhtä lailla tuntokokemukset, mutta sitten esimerkiksi joillakin henkilöillä on vaikka hajuaisti niin herkkä, että on tärkeää jotenkin huomioida vaikka ruokalasta tai jostakin labratiloista tai muualta niin kuin mahdollisesti tulevia hajuärsykkeitä ja pyrkiä vaikuttamaan niihin. Ja sitten semmoinen, mistä ei olla vielä puhuttu, että opiskelijat sen lisäksi, että he ovat opiskelijoita ja käyttää suuren osan päivänsä opintoihin, niin he ovat myös ystäviä, he ovat perheidensä jäseniä, he ovat parisuhteen osapuolia, harrastuksiin osallistuvia ihmisiä. Nuoret opiskelijat, jotka aloittaa opintoja, niin he on siinä elämänvaiheessa, että he ehkä muuttaa pois kotoa, alkaa tavallaan hankkia niitä itsenäisen elämän valmiuksia, harjoittelee sitä, ja sitten mä ajattelen, että ja niissä tokikin nämä samat neurokirjo- ja ADHD:hen liittyvät piirteet sitten voi näkyä. Ja sitten mä ajattelen perheellisten opiskelijoiden kohdalla myös se perhearki on asia, joka vie paljon voimavaroja. Eli mä ajattelen, että on myös hyvä, että me muistetaan, että mitä kaikkea opiskelijan elämään kuuluu sen opiskelun ulkopuolella. No sitten päästään tähän pihviin, eli tähän opintojen saavutettavuuteen. Mä ajattelen, että opintojen saavutettavuutta voidaan ajatella sekä sen yksittäisen opiskelijan tarpeiden huomioimisen näkökulmasta, ja sitten tänään, kun me puhutaan neuroystävällisyydestä tai neuroesteettömyydestä, niin me puhutaan ennen kaikkea näistä yhteisöistä. Me puhutaan opiskelijayhteisöstä, me puhutaan myös työntekijöiden yhteisöstä, yliopiston työntekijöiden yhteisöstä ja sekä sit siitä yhteisöstä, jotka opiskelijat ja työntekijät yhdessä muodostaa. Ja sitten tietenkin myös se, että millä tavalla yhteiskunta sen erilaiset tavallaan lainsäädäntöohjeet, yliopistoon liittyvät ohjeet, millä tavalla ne mahdollistaa eri tavalla opiskelevien oppilaiden niin kuin yhdenvertaisten opiskelun mahdollisuuksien toteutumista. Nyt minun täytyy vähän mennä tänne muistiinpanosivuille, koska tähän liittyy enemmän asioita.
No ensinnäkin mä ajattelen, että tämän yksittäisen opiskelijan kohdalla tietysti täytyy varmistua siitä, tai on oleellista, että tieto ja käytännöt on jotenkin niin kuin strukturoidusti, ja niin kuin tässä puhuttiinkin sit ennakoinnista esimerkiksi paljon. Tietoa olisi saatavilla monien kanavien kautta, ja sitten on myös tieto siitä, että mistä voin saada tavallaan tukea niissä haastavissa kohdissa. Mä ajattelen, että ohjauskeskustelut ja sen kuuleminen on tosi tärkeää, että mitkä ne opiskelijan sen hetkiset jotenkin haasteet tai huolet on. Se tuki opiskelujen suunnittelu on ihan niin kuin oleellista, ja se voi tarkoittaa sekä jotenkin sitä kokonaisuuksien suunnittelua, mutta myös sitä ihan sen hetkisen niin kuin arjen hallintaa. Ja sitten on oleellista, että tukea olisi saatavissa siinä vaiheessa, kun pitää lähteä sinne plan B-linjalle. Eli kun opinnot ei vaikka etene tai tulee joku tenkkapoo, josta ei yksin jotenkin selviä. On tärkeää pysähtyä kuuntelemaan, että mikä tämän opiskelijan kohdalla on aikaisemmin toiminut, mitkä hänen kokemuksensa, että tässä ei ole reseptikirjaa, että voi sanoa, että tämä auttaa kaikille, vaan nimenomaan, että tukee opiskelijaa siihen itsetuntemukseen ja itse avoimen mieli ja jotenkin kuulevin korviin sitten lähtee räätälöimään niitä yksilöllisiä ratkaisuja. Opintojen aloittamisen vaihe on hirveän tärkeä, eli että silloin olisi saavutettavan viestinnän ja selkeiden niin kuin ohjeistusten kautta muodostuisi niin kuin opiskelijalle hyvä kuva siitä, että mitä multa täällä odotetaan. Että tulee kaikki sähköiset järjestelmät tutuksi ja niissä toimiminen ja myös ne tukipalvelut, mitä on saatavilla. Ja toinen on tietenkin se graduvaihe, missä tähän jo viitattiin, että meille ainakin tulee eniten ehkä korkeakouluopiskelijoilta kysymyksiä jotenkin siinä vaiheessa, ja he kertoo niistä haasteista siinä graduprosessissa, joka vaatii sitten tosi paljon niitä toiminnanohjailun taitojakin. Ja sitten ehkä tuosta neuroesteettömästä opiskeluyhteisöstä, niin mä ajattelin jotenkin niin, että yhteisön johdolla ja esimiehillä on vastuu jotenkin luoda niitä rakenteita, joita sitten henkilökunta voi tuoda siihen arkiseen työhön opiskelijoiden kanssa. Opiskelijoilla on tärkeä tehtävä jotenkin vahvistaa niitä omia opiskelutaitojaan ja toimintatapoja ja kehittää sit myös niitä niin kuin itselleen sopivia niin kuin opiskelun tapoja. Ja toki myös se, että sit kun on niitä tuen tarpeita, niin silloin kun meillä on sellainen salliva ja moninaisuuden hyväksyvä yhteisö, niin on helpompi ottaa yhteyttä ja kertoa, että hei, nyt mä tarvitsen jeesiä tässä asiassa. Että se olisi hyväksyttävää, eikä tulisi sitä oloa, että kellään muulla ei ole näitä samoja pulmia, tai miksi mä yksin joudun tekemään tämän asian kanssa niin paljon niin kuin töitä. Tässä on vähän puhuttu siitä selkeästä viestinnästä, eli se tieto olisi monien kanavien kautta saatavissa sitten. Tekstien rinnalla videoita, äänitiedostoja, tsekkauslistoja, tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten tietenkin verkko on tärkeä opiskeluympäristö nyky-yliopistossa ja kaikessa yliopistossa tai niin kuin kaikessa opiskelussa, että siellä yhtä lailla, että on mahdollisuus tsekkauspisteisiin, siellä on tarkat jotenkin, miten alustoilla edetään ja niin edelleen. Ja sitten mä ajattelen, että yhteiskunnan niin kuin näkökulmasta on tärkeää, että me pystytään vaikuttamaan siihen, että miten lainsäädäntö ja muu yliopiston toimintaa ohjaava ohjeisto huomioi aidosti erilaisten oppijoiden tarpeita. Ja sitten se, että millä tavalla me jaetaan niitä resursseja, joita on olemassa, niin että se hyöty tulee jotenkin neuromoninaisten ja kaikkien oppilaiden hyödyksi. Nämä ehkä tarkoittaa niitä valintoja vaikkapa kasvokkaisten tai etäopintojen suhteen, tai sitten mä ajattelin täällä myös niiden tukipalvelujen saavutettavuuden suhteen, että millä tavalla saan yhteyden ja näin. Ne on ehkä niitä valinta-asioita. Tästä on vielä ihan lyhyt tsekkauslista nyt ehkä enemmän siihen semmoiseen niin kuin, suoraan kontaktiin opiskelijan kanssa, kun tehdään neuromoninaisen opiskelijan kanssa työtä ja keskustellaan opinnoista. Eli mä ajattelen, että aina on hyvä pysähtyä kuuntelemaan, esittää tarkentavia kysymyksiä ja ymmärtää, että mun kokemus on erilainen kuin toisen kokemus. Ja sen niin kuin hahmottaminen auttaa sit löytää niitä oikeita ratkaisuja myöskin. Sitten kertauksena erilainen ennakointi
ja rakenteiden luominen niihin materiaaleihin, opintojaksoihin, selkeät raamit. Ja kyllä mä ajattelen, että erilaiset visuaaliset esittämisen tavat on tosi oleellisia niin kuin neuromoninaisille opiskelijoille. Sitten semmoinen selkeä ja johdonmukainen vuorovaikutus. Nämä on ehkä aika sellaisia perusasioita, että hirveän monien asioiden yhtä aikaa kertominen tai monien ohjeiden yhtä aikaa antaminen on hankala sit hahmottaa sieltä, että mikä täältä nousee kaikista tärkeimpänä esiin. No ehkä nostan tästä kalvosta tuon kuormittumisen mahdollisuuden, koska mä ajattelen, että neuromoninainen opiskelija joutuu pinnistelemään tosi paljon päivän aikana. Hänellä on vähän niin kuin tuntosarvet koko ajan, niin kuin voi olla, että on tuntosarvet jotenkin niin kuin virillä, että mitä multa odotetaan, onko mä nyt huomioinut kaiken, onko mä oikeaan aikaan oikeassa paikassa, pystynkö mä taltioimaan tästä kaiken sen informaation, mitä pitää olla. Niin se on yksi kuormittumista aiheuttava niin kuin seikka. Toki sitten ne aistikuormittumisen asiat on toinen asia, ja kolmas on ne sosiaalisista tilanteista kuormittumisen niin kuin tekijät. Eli jotenkin tämä taukojen mahdollistaminen ja ehkä myös tilojen suhteen sellaista, että meillä olisi käytettävissä niitä kuormitusta tasaavia tiloja, jotka on aistiystävällisiä, niin ne on tärkeitä. Ja sitten mä ajattelen, että meille kaikille ehkä tämä palautteen merkitys on sellainen, jota me enemmän ajatellaan, että lapset tarvitsevat nopeaa, konkreettista palautetta, mutta kyllä me kaikki tarvitaan sitä. Et erityisesti silloin, kun me tehdään niin kuin pitkiä kaaria töitä ja on se tunnelma, että tämä ei etene mitenkään, tai onko mä yhtään päässyt tästä eteenpäin, tai mulla on hämmentynyt, tai jotenkin semmoinen sekava olo, niin pienetkin tavallaan merkit siitä, että tämä on menossa hyvään suuntaan, tai että sä oot hoksannut tuon asian tosi hienosti, niin on ihan hirveän tärkeitä. Ja toki sitten myös se konkreettinen rakentava palaute on tärkeää. Ja mä ajattelen, että joskus me esitään sitä palautetta vähän niin kuin kysymyksinä tai muuta, että pohdiskele vielä tätä tai jotakin muuta, mutta että sielläkin on ehkä tärkeää olla sit mahdollisimman konkreettinen, että minkä asian suhteen olisi hyvä vielä tarkentaa sitä niin kuin omaa toimintaa. Mä taisin pysyä aikataulussa. Nyt on vielä mahdollisuus muutamaan kysymykseen. Tämä on yhden meidän kokemustoimijan esiin nostama ajatus siitä, että mitä hän pitää tärkeänä kohtaamisissa neurokirjolla olevien ihmisten kanssa. Kiitos. Ja täällä on nyt moni, joka on sanonut, että on haasteita sen ajanhallinnan kanssa, mutta kaikki te olette kyllä hienosti pysynyt ajassa, että kiitos siitä. Ja kiitos myöskin tästä valtavan hyvästä esityksestä. Ja nyt ollaan puhuttu tosi paljon opiskelijoista täällä ja kuinka me voidaan auttaa heitä onnistumaan. Mutta jos käännetäänkin nyt katseet sitten yliopiston henkilökunnan puolelle ja että miten me voidaan auttaa myös heitä onnistumaan luomaan tällaisia turvallisen tilan luentoja ja myöskin ehkä voin ajatella, että akateemisessa maailmassa sä oot oman alasi kova ja vahva asiantuntija, että se ei ole ehkä helppoa myöskään katsoa itsensä peiliä ja reflektoida, että ehkä nämä mun luentomateriaalit ei nyt ole sitä, mitä esimerkiksi neuromoninainen opiskelija tarvitsisi. Niin onko teillä liitolla esimerkiksi tarjota tukea tähän niin kuin henkilökunnalle? Ylipäätänsä korkeakoulujen henkilökunnalle, ja nyt puhun vain Vaasan yliopiston henkilökunnasta. No ensinnäkin iloinen tuosta Vaasan yliopiston äsken tehneestä pienestä lupauksesta, että voimme sitten jatkossa ohjata opiskelijoita erityisesti tänne neuromoninaisen niin kuin huomioimaan yliopistoon. Mä ajattelen, että kyllä me tehdään meidän niin kuin resurssien puitteissa yhteistyötä niin kuin monenlaisten toimijoiden kanssa ja ollaan avoimia sille yhteistyölle. Ja toki ihan siis vaikkapa meidän neuvontapalveluihin voi ottaa kuka tahansa yhteyttä. Niin kuin meille voi, jos on joku konkreettinen kysymys tai jos haluaa pohtia asioita, niin meidän neuvontapalveluihin voi ottaa yhteyttä jokaisen arkipäivänä puhelimitse, chatin kautta tämmöisten konkreettisten asioiden. Mutta mä ajattelen, että tärkeintä on se paikallinen yhteistyö ja se, että on se avoin keskusteluyhteys ja mä ajattelen, että tämä on niin kuin paras pohja sille työlle, mitä voi jotenkin niin kuin tehdä. Eli on tavallaan se opiskelijoiden mielipide käytettävissä ja ajatus niin kuin ylioppilaskunnan kautta. Ja sitten kyllä mä ajattelen, että nämä on myös niin kuin työntekijöiden työyhteisössä yhdessä
pohdittavia asioita. Sieltä opiskelijoiden palautteissa saattaa tulla jotakin asioita, ja mä ajattelen, että kerralla ei tarvitse tulla jotenkin valmista. Niin kuin, jotenkin mä aina ajattelen, että kun puhun itse oireisten vaikkapa ihmisten kanssa, että puhutaan, että joitakin rutiinien muodostamista omaan arkeen on hyvä harjoitella, että peruna kerrallaan, niin kuin sanoisit, tämä tahkokallio, niin samalla tavalla mä ajattelen, että kaikkea ei tarvitse muuttaa niin kuin heti, että voi ottaa semmoisen pienen askeleen, mikä itsestä tuntuu jotenkin hyvältä ja luontevalta, ja sitten kysyä siitä vaikka vähän palautetta. Että mä ajattelen, että nämä ei ole niin kuin rakettitiedeasioita, että ehkä mieluumminkin asioiden yksinkertaistamista ja selkeyttämistä. Kyllähän se näin on, että ne, jotka lihaa syövät, niin iso eläin syödään vain pala kerrallaan, ettei tarvitse heti saada kaikkia valmiiksi. Mutta hei, vielä kerran iso kiitos ja lämpimät aplodit Pialle.